Ja nyt näette Etelä-Espanjan kovimman ranneliikkeen. Carvajos. Ja sinne menee. Yleisö puoli villiintyy tästä heitosta. Tilanne 40-37. Tähän ratkeaa ottelu. Ja se menee sisään! Valencialla ei ole enää toivoakaan. Ei toivoakaan. Ruido! Ja mitä? Käsittämätön ratkaisu tuomarilta. Hän keskeyttää pelin tässä vaiheessa. Hän näyttää paska hätää siellä. Mitä? Ei voi olla totta. Tuomari lähti paskalle. Ei lähtenyt. Joo, no niin, peli jatkuu. Ei! Nyt harjoittelija pitää palloa siellä. Martínez käy ja aivan mahtava yritys Freelandilta. Melkein ihan paska yritys. Meillä on täällä asiantuntijat paikalla. Malaga on menettänyt johtonsa. Viimeinen erä alkamassa. Valencia johtaa 4 pisteellä. Enemmän Korea kaivattaisiin tällä hetkellä. Pisteitä vaadittaisiin lisää, jotta voitettaisiin peli. Mutta se on tietysti helpommin sanottu kuin tehty. Tiedän sen, että... No, toinen kommentaattorimme, köyhän miehen Juha Reini. Mitenkä kotijoukkue Malaga saisi pelattua enemmän palloa Corinalle Freelandille, jossa on tehoja tullut jo 14 pisteen edestä? No, mä näkisin, että tässä on ihan selkeät niin yksinkertaiset lääkkeet, että kentälle pitäisi vaihtaa sellaisia miehiä, jotka sais sitä palloa sinne Freelandille. Tai sitten toinen vaihtoehto, että laitetaan se Freeland johonkin muualle, johon sille on paljon helpompi saada sitä palloa. Esimerkiksi keskialueella ei pidä kukaan tällä hetkellä. No tekisikö Freeland sieltä yhtä paljon pisteitä, mitä olet mieltä köyhän miehen Kuusela? No, todennäköisesti ei. Hän on enemmän Corinaluspelaaja, mutta ei veikkaa, että ei ole koskaan kokeiltu edes. Että ainahan sitä voi kokeilla, että jos se heitto uppoaisi keskialueelta. Mitäs köyhän miehen Reiniltä vielä viimeinen kommentti tuosta Zeppelinissä, sanoit, että hallitsee ilmatilaa hyvin. Se on täysin käyttämättä jätetty tällä hetkellä. Se on täysin käyttämättä se, että tätä pystyttäisiin monella tapaa hyödyntää Malagan hyökkäyspelissä, mutta tällä hetkellä aina kun alkaa tiukat tilanteet, niin se jyrää juuri tonne, mihin se menee nytkin. Se ei jotenkin tuntuu, että se tämmöisissä tiukoissa väännöissä, niin se ei vaan ei vissiin kestä. Että se olisi loistavaa mun mielestä blokkaamaan noita muutamia heittoja, kun se pyörisi tossa. Okei, ja nyt ruvetaan katsoa, miten pelissä käy. Eli tässä olisi just sellainen tilanne, että ajaisi ton Zeppelinin tuohon korin eteen, niin ei saatana kukaan saisi kyllä yhtään palloa sinne. Mutta en ymmärrä, miksi Malagan valmentaja Jose Perro Kierros ei ota nyt ollenkaan huomioon. Tää on ihan paskaa. Noniin. Sorit ei paljon anteeksi pyytele, kun tulee tonne korille. Noin! Kato! Se meni. Juuri noin niin kuin sanoin. Niin nyt se teki juuri noin. Joo, ei, se ei sano sori, kun se tulee tonne korinalle, tää iso jätkä, sori.